huomenta Kossin saarelta. Kello vain 7. Jostain syystä, en tiedä onko vaan niin hyvin lepäillyt tässä viime aikoina. Tulee herättyä superaikaisen. Joka aamu on herätty 7 täällä. Mutta toki tulee menty nukkumaksilla yhdessä ajoin. Saa semmosen 8-8,5 tuntia unta. Niin se nyt ilmeisesti vaan on sitten se mitä tarvitsee. Nyt mä lähden hakemaan aamukahvit tuosta naapurin kaffilasta, kun katseltiin sitä eilen. Se vaikutti semmoselta, että siellä voisi olla hyvää kahvia. Hells Angels. Thank you. Tosiaan oli niin kivan näköiset nämä, että oli pakko käydä hakemassa. Niin sitä on ihminen tämmönen, mikä se sana ikinä on, silmää miellyttävää hakea. Aamupala syöty. Päästään tekemään sitä asiaa, mitä varten tänne on tultu. Eli treenilomalla. Sinne pitää tietenkin ottaa eväät mukaan, koska mennään rantaa suoraan tuosta. Sen takia myöskin näin aikainen treeni. Eli eväät mukaan sinne, niin pärjää sitten päivän hyvin. Vähän kannaa. Sen kai ei tarvitse vielä muuta, sinne varmasti löytyy jotakin. Ja sitten rennin jälkeen samaa tavaraa kuin aamupalalla. Ja toiseen kulhoon. Noin. 30 herraa. On viivin herättänyt alaosaan. Muistakaa. Näitä se on porikaupasta. Hiirelle hiiren annos ja norsulle norsun annos. Noin. Olisiko eväät siinä? Ehkä vielä yksi banaani varuotsi. Oltu täällä nyt siis. Onko tää kolmas päivä? No on kolmas kokonainen päivä, joo. Ei ole päästy vielä kertaakaan reenaamaan. Ensimmäinen päivä oli sellainen, että tutustuttiin vähän paikkoihin. Eilittäin oli sitten salit kiinni, kun oli sunnuntai, mutta tänään tästä lähtee käyntiin. Kipsut ja kampsut kasaan ja sitten pyyhälletään tuonne paikalliselle jumppasalille. Täältä löytyy meidän kulkupelit näillä viikon rullaukset. Tinkauksella 55 euroa yhteensä viikon ajan. Tästä on nyt sellainen kymmenisen kilometriä. 10 minuuttia, eikä? Joo. Suunnilleen tuohon salille. Lokasamme sinne ja laitamme lomakäyntiin. Ja näin saavumme perille. Tultiin näköjään ajoissa, kun ei se ole auki vielä. Tiedätkö mitä unohtaa? Lusikan ja haarukan. Tekä hakken kaupasta. Mutta odotellaan nyt, että tuo jumppasali tuosta auki. Käytiin tosiaan vilikuilemassa tää tuossa toissapäivänä. Vaikutti ihan hyvältä tämmöseltä perussalilta. Suomen taso on pieni tietenkin, mutta siellä oli kaikki mitä nyt yhtäkkiä tarvitsee. Ja edullinen kuin mikä. 5 euroa kertakäynti. Tää on tämmösen Michael Kefalianos, kohan sen nimi on. IFBB Pro. Olen nähnyt hänet ensimmäisen kerran 4 kuukautta, vajaa 10 vuotta sitten. Arnoldissa, Espanjassa. Taisi olla toinen ammattilainen, kenet ikinä näin live. Nyt on ovi auki. Pääsemme vilkaisemaan sisälle. Ja nyt kun on näin hyvä tilanne, täällä ei ole ketään vielä. Niin tehdään tämmönen salikierros tähän väliin. Tässä on siis respa. Täältä saa lisäravinteita. Mitä kaikkea nyt tarvitseekaan. Tässä on vähän jotakin kardiota. Sitten alkaa salipuoli. Selkävehkeitä, rintavehkeitä, hauista, punnarrusta.
käsipainoalue. Ja sitten täällä on kaikki nämä perus ristitalia. Pikkuristitalia. Spektekkiä, Smittiä, Punnerusta. Pystypässi. Aika kälysen näköinen hakki vai kyykkykone, mitä tää on. Kyykkyräkki, jalkaprässi, pohjakkona, persikkona, takareisikone, takareisikone, etureisikone, lähentäjä ja loitontaja. Ja sitten on tietenkin vielä tämmönen ulkoalue tässä. Siellä voi vetää vaikka jotakin rosfittiä. Oikeasti ihan paljon niinku toimiva varmasti tämmöiseksi tulisi turistimestaksi. Kässärit oli 45 kiloa asti, eiköhän niillä jokainen täällä pärjää. Sitten vaan lihat täyteen. Ne laittoi ne musiikit tänne salin puolelle, niin siellä ei varmaan paljon ääniä saa aikaiseksi, mutta kuvataan reikä. Mun tällä reissulla tasan yksi tavoite on se, että mä palais. Eilen mä en siellä palaa vähän, vaikka ei päästänyt aurinko juurikaan. Katsotaan miten tänään käy, pitäisi olla aurinkoinen päivä. Olisi tarkoitus olla tuolla rannassa kuitenkin. Hel dag. Saa nähdä. Ihan en osta tuota puntarin painoa, mutta ei se varmaan ihan montaa kiloa sinne heti. Joku kauppa. Ei ole käyty ennen. Täällä mennään vilkaisemaan, että minkä näköinen putiikki tämä on. Ainakin jotakin hetelmän tynkää me tarvitaan. Ja ehkä vähän jotain hiilaria muuten. Eilen ostin oreoita, niitä ei vittu syö joka päivä. Yhdessä oreossa 3 grammaa rasvaa. Mutta näitähän ihminen voi syö aina. No mun hyviä. Jaha. Hukkasin seuralaiseni. Täällä vettä loppuun yksi.
Täällähän se on keksihyllyllä tietenkin. Sanoin jo, että mä saan viettää loppuloman yksin. Aja. Ei sitten. Sitten tämmöisen patoon. Mä otan riisikakkuja. Sitten on tomaattia ja mansikoita. Sir, we have a chicken grill and really? Fish orange juice. Great. Nissi Beatsi. Työt on tehty. Nyt sitten loppupäivä tässä näin. Minä olen tällä varjon alla. Viivissä on nauttinut tuosta auringosta, koska on muista tuota rasvaa tai ei, niin palaisin anyway. Tää riittää mulle oikein hyvin. Täällä käy kiva, pieni tuulenvire, ei ole liian kuuma. Eikä tässä muuta voi vaatia. Ensi kerralla mennään katsoen toista salia. Saa nähdä, onko se huonompi vai parempi kuin tämä. Mutta sinne mennään. Siihen asti. Morjesta.